Moi. Näin vapun jälkitunnelmissa ensin vähän huumoria. Tiedättekö te, mitä pyromaani sanoi, kun meni ravintolaan? No tietysti, että saaks täällä polttaa. Toinen huumorijuttu on nämä kannibaalit. Tiedättekö te, ne syö ihmisiä? Kattokaa vaikka Googlesta. Niin kun kannibaalilla oli tämmönen pikkunälkä, niin mitä se söi? No tietysti pienen velipalan. No entäs kun se myöhästyi illalliselta ja ruoka oli jäähtynyt, niin mitä se sai? No se sai pelkkää kylmää kättä. Mennään asiaan. Eli kannibaalikokki teki tietysti lihakeiton omasta päästään, mutta mun on tarkoitus tänään puhua parista asiasta, jotka mediassa on kiinnittänyt mun huomiota. Ensimmäinen asia on se, että tällainen moninkertainen kuristaja murhamies on tietysti vapaana tekemässä uusia murhatekoja. No mitä tähän sanotaan? No sanotaan ensinnäkin, että Suomi on oikeusvaltio, ja toiseksi sanotaan, että joo, meillä on tämmöinen aukko tässä vankilan ja mielisairaalan välissä, ja sinne aukkoon putoo tällaiset tyypit. Hetkinen, mihin ne putoo? Ne putoo vapauteen tekemään uusia murhatekoja. Ei kai se nyt voi olla tarkoitus. Ja mitä tähän oikeusvaltioon tulee, niin totta kai me ollaan oikeusvaltio, mutta oikeusvaltion tarkoitus on se, että syyttömiä ei tuomita. Mutta kun mä kuuntelen näitä niin sanottuja ihmisoikeusjuristeja, niin joskus tuntuu siltä, kun ne vastustaa esimerkiksi poliisien lisävaltuuksia ja haluaa laajentaa niin sanottua todisteiden hyödyntämiskieltoa, niin tuntuu siltä, että niiden mielestä oikeusvaltio on sitä, että syyllisiäkään ei tuomita. No, onneksi meillä on Häkkäsen Antti oikeusministerinä ja uskon, että kyllä tähän asiaan nyt jotain järjestystä saadaan. Toinen juttu, mihin mä kiinnitin mediassa huomiota, niin kerrottiin, että tämmöinen Kristiina Ruut-niminen ulkomaalainen henkilö oli investoinut Suomeen, ostanut saareen ja muuta, ja hänen tarkoituksensa on siellä saaressa aloittaa tällaista naisille ja vain naisille suunnattua hyvinvointiohjelmaa, joogaa ja erilaista retriittiä ja muuta hyvinvointia edistävää. No, ei mennyt kovin kauan, niin Kauppalehti tiesi kertoa, että nainen oli täysin pettynyt suomalaiseen byrokratiaan. Se ilmoitti, että ei ainakaan enempää Suomeen investoi, mieluummin Karibian saarille, no sinne mäkin kyllä mieluummin menisin. Ja kertoi, että tämä suomalainen byrokratia on sellaista, että tänne ei näköjään haluta ulkomaalaisia investointeja. Mutta pahin juttu oli se, että hän joutui tasa-arvovaltuutetun toimistolle laatimaan selvityksen siitä, että miksi hänen saarellaan vaan naisia palvellaan. Voi hellalletta sentään. Eikö meidän tasa-arvovaltuutetun toimistolla todellakaan ole parempaa tekemistä kuin tutkia sitä, että onko laitonta pelkästään naisille järjestetty hyvinvointisaari, tai onko laitonta se, että joku ravintola päästää naiset ilmatteeksi? Hei haloo, jos teillä ei ole parempaa tekemistä, niin sovitaanko, että lakkautetaan koko tasa-arvovaltuutetun toimisto? Ja sitten lopuksi taas vähän huumoria. Te tiedätte noi vampyyrit, jotka imee verta. Mitäs vampyyri tilas baarissa? No tietysti litran kokista. Ymmäsitkö? Mietit tarkkaan. Ja lopuksi, mitä Amerikassa tapahtui, kun auto ajoi joen yli? Joe Parka kuoli. Tähän surulliseen tapaukseen päätämme tällä kertaa. Moi!